Eli yksi kuori on vaja. Tai kaksikin voi olla vaja. Pääseeköhän tonne rile dishi. Mikä sä ultia heitten? Ei. Tai siis toi mikä toi nyt onkaan. Skänneri. Mä menen tänne päin kattoo tuleeko ne. Tai että mistä tulevat. Me on hävitty tää peli. Meinaat se. Tässä kun käydään hakemaan toi survive beacon. Siis beaconi, joo. Mä tuun sua ihan. Tai mä katon sua ylhäältä. Mie vaan. Go. Ei mennä ainakaan lähelle tuota niin droppia. Ei, sen ainakin. Se on hyvä markkeri, joku ottaa sen tietämisenä. Oi, meillä on mahtava paikka. Tuuppa lohri tänne ylös. Näin mä ajattelin. Tuossa on pilleri, koska siellä ammuksia ollut. Olihan siellä. Niin, onks meillä kaksi sniperia? Joo. Mulla on kraaperi. Mulla on skootti. Ai sulla on kraaperi. En mä kyllä täällä varmaan osu mihinkään, jos porukka juoksee. Ei se mitään hae. Voin mäkin sen kraaperi ottaa, jos haluat. Voi saat mun lonku. Haluan nyt kerrankin kokeilla tällä. Joo. Jos osuus päin. Silloin on ihan kivaa tehdä osuma. Vittu, tää nyt on vaan viivyttelypeliä näitten kanssa. Niin jo. Ei näytä mitään muuta. Pysykää liikkeessä ja kattokaa joka suuntaan. Tuoltakin voi tulla tuolta reunasta. Ai niin muuten voikin. Voi helvetti sen. Mä pistän hämyyn tuonne sivulle. Voi olla, sit että se ei... saa sitä. Niin. Voi olla, että se ei lata. Täällä on tyyppi. Pakki. Se oli yksi siinä, siinä ei ollut enempää. Olisiko meidän pitänyt puskeessa? Oota. Missä se oli? Ping. Se oli suu tuolla. Eihän tuolla on mitään. No ei, siellä on muuta kuin toi niinku reuna. Mut siellä se oli. 125 tehty. Perkele meni piilo. Oliko se suunta vai? Tuolla. Joo, okei. Okay. Inhoittava, kun ne ampuu kerran ja sitten ne lopettaa. Silläkään, aha, missä sun kaverit? Olisikohan meidän pitänyt se yksittäinen Pathfinder käydä hakea tuolta, mutta toisaalta nyt ne joutuu puskemaan kaikki meitä. Niin. Meidän pitäisi olla oveli ja mennä piiloon ja sitten ne yrittää etsiä meitä, niin ampuu toisensa ja sitten mennään siihen kolmanteen alta. Joo, tulee yksi. Tullaan tuolla. Osu, 55. Niillä on molemmilla toisella niistä Graveri. Osu. Pelataan tää... Tääkö se tappaa itsensä sinne? Ei liikuta paljon, mutta katsotaan tää uusi alue. Tähän pientä lämpöä. Osu 55. Hieno. Miten tää se on vihu? Onko lähellä? No ei, se on toi yksi tänne paskaa. Jaa, tippu. Joo, no niin. Älä mene luuttaa, tuu takaisin ylös. Kaksiksi niin ollu. Grupi. Tuo oli tuolla ikkunassa. Joo. Uusi alue. Pitää liikkua suuntaan. Iisti. Peränne vähän. Se veti krabulla päälle.
Ouch. No, mä mietinkin vähän, että se iskuu sinne hieman pitkään. Hiilaa niin paljon kuin kerkeet. No mä saan Phoenixen. Joo. Yks lovite. Mennään puskeen. Varokaa sitä krabuun liikkukaan. Kuka se jäi siinä? Tässä talolla yks. Joo. Täs pihalla. Hei! Se tuli ihan se satana sieltä. Mä halusin katsoa, että mitä kivaa silloin tuolla tyypillä. No sit se tulee siihen, se osu muhun. Tuli progress täyslipas käännyn. Makia. Kiitos, Pe. Kiitos. Toi oli ihan jees peli.